Omanlainen myyntipakkaus, koulunäkki, ohut, herkku, astetta kapeampaa ja rapeampi. Niin onko tämä nyt ohut vai kapea? Suoraan Kotkasta. Miksi on pitänyt tuommoinen vinkuranuuli tuohon piirtää? Ja kun on syöty, niin heitä. Pakkas muovikeräyksen tai sen puttasen energiaa sekajätteeseen, niin pitäisikö tuo jolla alavipillä sitten heittää sinne roskikseen? Mieto vahva. Mikä on nyt tämä asteikko? Entäs jos olisi 10 mahtuilla tähän pakkaukseen noita pallerota, niin 13 on sitten mustattu siitä. Täällä on ilmeisesti joku havainnekuva, että kuinka ohuita ne on, vaikka ne sitten kappeita. Uutuus, klassikko. Mitenkä nopeasti uutuus muuttuu klassikoksi? Mestarin taidon tämäkin. Onko tuo sitten mestari? Vai mikä tämä on? Kun täällä on kumminkin tarjoiluehdotus. Pystyasennossa, kun näkkäri pitää tarjotella.